Joo, lähettäpäs katsomaan nyt tätä jikiarsenaalia täydennystä, mitä on tullut. Ja Valajärviltähän löytyy sitten todella laajasti näitä jikejä mitä päästään testailemaan. Sitä löytyy Peterlahteen, koreesädejä, erilaisia värejä ja nämä on 12 senttisiä kaikki. Sitten löytyy paiksädejä. Niitäkin on eri värejä, 17 senttistä, 21 senttistä on siinä. Sitten mielenkiintoisia daivan. Siinä on Mermaid Chat. Tämä on vertikaali jiki. Sitten löytyy Daivalta niin Classic Chat. 10 senttinen, 4 tuuma. Daivalta Duckfin Chat. 9 senttinen. 7,5 senttiä mermatsättiä. Eli tuo on kanssa niinku vertikaali. Männö Ropsotissa ja kaikessa. Sitten on tuos Duckfin sädiä. Sitten on mermatsätiä. Siinä on tuommoinen vähän tuommoinen ahvenkuosi. Classic sädi. Rainbow Trout. Eli tuommoinen jalokalan näköinen. Siinä. Sitten Classic Sadi, 12,5 senttinen, tuon näköinen. Sitten tullaan Kongeria, Grupper Sadia, 7 senttisenä. Grupper Sadia, 7 senttisenä. Sitten on Slim Sadia. 7,5 senttinen. Grupper sädiä tuos 7 senttistä. Grupper sädiä pinkin väristä. Sitten on Blinkisät Kongerilta. Sitten tullaan Lucky Chan. Tämä on täysin uusi tuttavuus mulle. Ei pahan näköinen. Sitten jatkuu Lucky Chanilta. Unagi's Luck. 2,5 tuuma. Nuo on tuommoisia jännän näköisiä. Ja me näyttää kanssa olevan hajustettuja. Hajustettuja pystyy käyttämään Ropsotissa Carolina Rigia heittelemällä. Sitten on LJ Minow Lucky Chanilta. Tioga Lucky Chanilta. Siinä on kasattu tommonen, se on tommonen pitkä, aika pitkä pyrstö. Lucky Chanilta Long John. Se on kasattu tommonen pitkä pyrstö. Hyviä värityksiä on. Sitten on Lucky Chanilta S-Chad Tail. Tuo on kanssa pitkä pyrstö. Varmaan hyvä uinti. Lucky Chanilta Ballist. Siinä on pitkä runko ja sitten tuommoinen pikkuinen sirppipyrstö. Sitten on taas näitä Anakin's Luck. Nuo kanssa on sen näköisiä, että suottaa. Sitten on Lucky Chanilta niin Makora Splitta, eli tuommoinen vertikaali pyrstöllä. Ja hyvän näköisiä. Sitten on näitä Long Chania tuossa Lucky Chanilta. Tioka Lucky Chanilta. Sitten on Makora Sad Tail. Aika hyvän näköinen, kalan näköinen. Ihan tuommoinen kalan näköinen. Pallist, sitten on tuo noita, tuossa missä on tuo
pitkä runko ja sitten tuommoinen sirppipyrstö. Sitten lakitsunilta hamastik. Siinä on kanssa sen näköisiä kavereita. Tioka. Siinä on vähän pienempiä niitä tiokoja. Makora. Siinä on pienemmässä koossa. Sadtail. Sitten Pasara. Siinä on kanssa aika hyvä päritys. Lakitsonilta. Sitten on Baby Rockfish Lakitsonilta. No ihan tuommoisia snadeja. Mikrojikejä. LJ Mino Lakitsonilta. On siinä. Vähän päästään näitä testoamaan. Sitten Lakitsonilta taas Pasara. Siinä on kanssa hyvän näköinen kaveri. Pasara, taas eri väritys. Joko Tseiker, Lakitsonilta. Siinä on kanssa komien näköinen. Mr. Greedy, Lakitsonilta. Oh. Sitten on tuossa Pasara. Siinä on kanssa hyvä väritys. Ja siinä on kanssa Pasara. Kanssa on hyvä värinen tuokki. Ja siinä on niinku pikkusen testattavata. Ja sittenhän Palajärveltä tätä irtojikipuolta löytyy kansa monenlaista relaksijikejä. Niinku isot on ne valikoimat ja sitten on toinen pussi siinä erilaista vertikaalia löytyy irtotavarana. Sitten on vielä kolmas pussi. Ja siellä on kanssa kaikenlaista irtojikiä. Ja näitä sitten, kunhan päästään kunnolla tuossa testailemaan, niin jikiipiä osastoa kanssa, niin Palajärveltä siinä löytyy, siinä on mustari noita vertikaali, tuommoisia päitä. Mikropäitä. Daivalta löytyy vaikka minkälaisia kasan näitä jikipäitä. Eri kokoisia näköisiä. Ja tässä lähdetään pikkuhiljaa niin tätä arsenaalia sitten testailemaan ja vesille, että miten niihin kalaa nappaa ja näin nikkästi. Mutta siinä on taas vähän täydennystä kautta ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.